Heiden Juki. Olen tullut ottelemaan. Sä taidat olla se jateko. Taas eikö nyt väärää sarjaa, et ala pahan mennä? Ei mitään. Hyvin tehty, Soro. Miks toi ollu vähän liian ilkeetä? Häpä vahingossa. Se on valmis! Mitä sanotte? Aika päheen makee vai mitä? Sä oot kirjoittanut kumppanit väärin. Älä takeudu pikkuseikkoihin. Joo. Mä en lähde, jos tosta tulee meidän merkki. Luffy, toi ei vaan käy. Minusta tuo on oikein mainio. Erittäin artistinen sekä samalla oikein hyvännäköinen. Pidät sä tästä? Totaalisesti. Minusta se on aivan mahtava. Usapun päästään sekaisin. Olikohan se virhe antaa se liittyä meihin? Heitetään se yli laidan. Hyvä idea! Hei, en mä ollut tosissani. Todi, tällainen sen merki olla pitää. Usopp, sä todellakin odot päästäs vielä. No, millainen siitä tuli? Mä maalasin sen silmät kiinni. Aika hyvä itse asiassa. Meidän merkki! Miksi tossa voi olla miekkoja tai vihreitä? No niin, Usopp. Nyt maalattu meille lakanoihin. Hei, mistä toi tuli? Mä suojaan! Gumi! Luffy, sä teet on ihan turhaa. Niin toi kanunan kuulee lentänyt meidän ohi. Olis vai? Totta, voisko joku auttaa? Ai. Kuka tämä teki? Multa kesti koko päivä saada nämä viikset kuntoon. Ja nyt ne on ihan pölyssä. Me saatiin syyllinen kiinni. Antakaa anteeksi! Korjaus ja lääkärilasku tulevat olemaan kalliita. Mulla ei oo rahaa! Voithan aina maksaa luonnossa. Luonnossa? Mut en mä pystyis! Tsaro! Tää ei oo hauskaa! Hoh, saa vihdoin muista omaa lääkettä. Juomanne, sir. Mademoiselle. Kato, kuka tuolla on. Vähän on hyvän näköinen. Kaunis. Sakse. Bam, chicka, bow, wow. Huomaatko kaikki kattoon? No tiedän, olen niin hyvän näköinen. Tämä maku. Niin täyteläinen. Notkea. Karhunvatukka hilloinen. Lihaisa. Mausteinen. Tamminen. Tämä on Chirac Cabernet Sauvignon. Vai mitä, tarjoilija? Ei. Se on kyllä ihan tavallista mehukattia, sir. Pidelkää lusikastanne tällä tavoin kiinni. Joskus tuntuu siltä, kun olisin lastentarhassa töissä. Muuten, minä en ole tarjoilija. Minä olen Sanji. Oletko sinä se Sanji? Se, jolla on se kokkiohjelma Sanjin keittiössä. Olen imarreltu. Haluaisitko tulla juontajaparikseni? Olen aina halunnut hemaisevan naisen vierelleni. Hei, miksi sinä et pyydä mua? Voi anteeksi, sir. Mutta minusta. Te ette ole hemaiseva nainen.
Minä olen hemaiseva. Miettin vähän hirveesti. Niin mun on taas mentävä Ikeaan nostamaan uusi pöytä. Ja uudet lautaset. Nää oli mun lempparilautaset. Mä oon kauhea pahis. Mä seison sun käden päällä. Anteeksi, mutta te seisotte mun käden päällä. Mitä? Mä sanoin. Ota vittu sun jalkas mun käden päältä. Onneksi mä sain tuon vanhaukon ylipuhuttua. Tällaista ruumiista työtä mä aion tehdä maksakseni velkani. Mitä te teette? Joudut sitten töihin. Nyt me voidaan tehdä uusi lippu, se on miekkoja vihreitä. Niin, ja siinähän voisi olla vaikka ritsa. Niin, ja oranssia. Ei käy! Älä nyt leikistä pillastu. Tosta saat. Vaikka mä oon kyllä sitä mieltä, että vihreä sopisi paljon paremmin. Mutta... turhaa siitä on riidellä. Tässä, otan vähän juomista! Opitpahan niitten mun kans pelleillä. Mitäs tuolla tapahtuu? Olen rakastunut. Sinun verrattuna tämä kukkaan kuin sateessa ryvennyt auton alle murskantunut ja ojaan heitetty vanha homehtunut lihapulla. Antakaa minun halata teitä. Sydämeni pumppaa kuin turboahdettu dieselkone. Sanji! Kuule! Oi ei. Sulla on kuukauden vuokra maksamatta. Joten mitä jos tulisit makuuhuoneen tarkoitan yläkertaan? En tule!